Se on Suomen terve, Kalja Porinaa. Nyt on taas tämmönen sokkotestin aika. Eli mulla on se 7 eri tämmöistä vahvaa maitokauppa-olutta, eli maksimissaan 8%. Mä fiksuna poikana jotenkin paketoin nuo ennen kuin varmistitte, mitä ne on, mutta mä nyt muistelisin, että tässä on Olvi Tuplapukki, Koff Stallion, Karjalan vahava, Sandelsin vahava, Karhun vahava, Lahden erikoisvahava ja Auron vahava. Semmoinen kuin sitä puuttuu, mikä on viime aikoina vähän nostattanut tuommoista niinku kohinaa mukamas. Näkynyt muutamassa alan videossa ja sitten näkynyt noissa kommenteissa, että on toivottu, niin on se kotimainen vahava, oliko se 7,5%. Eli tämä S-kaupan oma merkki, niin no se ei ole siksi tässä vertailussa, koska mä oon yrittänyt 3 eri päivänä käydä ostamaan sitä jostakin ja mukaan nyt katsoa netistäkin, että mistä sitä voisi niinku saada tilattua tai nouvettua, niin eipä ollut. Tyhjät hyllyt, joka paikassa tyhjät hyllyt, missä mä oon käynyt sitä katsomassa näissä S-kaupoissa. Eli joko menekin ihan valtava tai sitten se tuotanto on lakaa jäljessä, mutta jommin kummin. Joo, no mä oon merkinnut näillä kirjaimilla, että mä en yhtään muista, että mikä on mikä, tai en tiedäkään, koska mä yritin niin mahdollisimman huolimattomasti paketoida, että en todellakaan muista, niin sekoitin joka välissä, ja tällä kertaa ei avustaja saanut tähän hommaan, niin siksi pitää toimia näin, mutta eiköhän tämä tästäkin ihan, varmaan näette, että mä en tunnista näistä mitään, niin tajuat, että tilanne on aivan täysin aito. Eli mä oon tämmösen A4:n teipannut näihin purkkeihin ympärille. Mulla olisi ollut tämä kukko tuima vielä, mutta koska se oli pikku tölökki, niin siinä olisi tunnistanut siitä, niin mä en ottanut sitä tähän vertailuun osaksi. Mä tein sitä erillisen videon joskus tuossa. Tuolla jääkaapissa odottelee. Ja tosiaan nyt kun mä sitten juon näitä oluita, niin mä yritän jonkunlaista luonnehdintaa laittaa tuohon paperille itselle niistä, tai jo, ja sanoakin aina kun juon sen, niin sitten yritän sitten jossakin vaiheessa arvata, että mikä oli mikä. Ja sitten lopussa voidaan nauraa, että en arvannut mitään oikein, koska oikeasti tämä on ihan jumalaton vaikeaa, koska olen näistä oluista juonut aikaisemmin niin Olvi Tuplapukkia ja Koff Stallionia muistaakseni. Että muista näistä ei ole kokemusta mulla aikaisemmin. Ja muutenkin näissä keskiolutesteissä ja lonkerotesteissä tämmöisiä, niin se on hirveän vaikea tunnistaa, kun se etiketti ei näy siinä. Sillä on aivan valtava voima sillä brändillä ja tuoteimagolla ja kaikilla tämmöisillä. Sitä ei niinku, jos sitä itse ei testaa, niin sitä ei tajua, miten heikolla sitä on, kun sokkona maistaa jotakin. Ja siksihän nämä hifistitkään ei koskaan suostu niihin kokkeisiin, että kun olet ostanut ne 3,000 euron kaiuttimen johot, niin että kuinka paljon parempi soundi sitten onkaan. Mut se on osa sitä hommaa, että se itse se kusettaminen, niin, tai se itsellensä semmoista niinku mielikuvien luominen, niin se on inhimillistä. A, B, C, D, E, F, G. No niin. Näistä väreistä nyt jonkun verran voi päätellä. Nämä on kaikki tämmösiä, siis laakereitähän nämä on ja yleensäkin Bock-tyyppisiä, koska ne on näin vahvoja. Mutta näissä niinku, ehkä tuo on ehkä tummin mitä tätä löytyy. Ja vaalein, niin olisiko tuo sitten. No on tuossa aika iso ero. Joo.
ei sillä lailla niin kovin merkittävää eroa. No niin, aloittaa. Se tuo heti niin kuin väljähtyneen olo. Oho, nyt mä huomasin, että semmoisen pienen bugin, että kun tää kastuu tämä paperi, niin se näyttää läpi. Mä oon käynyt nuo tuonne toiseen suuntaan nuo kirjaimet. Mä en niitä nähdä. Joo, eli väljähtyneen makuinen. Makea. Varsin maltainen. Mikähän tämä voisi olla? Mä en vielä näe näistä, onko tää... Mä pistän itselle tänne vähän muistiin, että mä jossain... Mä voin pieniä arvauksia tehdä tässä näin, niin mikähän tuo nuista voisi olla? Mä oon aika heikko, mä veikkaan, että tää on Karjala. Mä en vielä näe näistä, onko tää... Mä pistän itselle tänne vähän muistiin, että mä jossain... Mä voin pieniä arvauksia tehdä tässä näin, niin mikähän tuo nuista voisi olla? Mä oon aika heikko. Mä veikkaan, että tää on Karjala. Mulla on Karjalaa kohtaan semmonen tietty viharakkaussuhde. Jep. Sitten numero tai kirjan B. Olisiko tässä vähän alkoholi enemmän läpitte? Ja tämä ei ole niin maltainen tämä. Eikä niin makeakka. Tämä on paljon semmoinen vähän happalamampi tämä ehkä. Alko maistuu. Ei kovin makea. Eli onko tämä vähän kuivahko? Hapaan. Näistä pitäisi arvata, mikä tämä sitten on, niin tässä kyllä kerta kaikkiaan päälyö ihan tyhjä. Tuo ykkönen, eli tuplapukki, vähän tuo. Sitten seuraava. Tämä näyttää vähän vaaleammalta ehkä tämän väriltään. No ei nyt paljon. Tässä niin huijaa, kun tämä on enemmän. No niin. Tää on hyvin miedonmakuinen taas. Vähän tuo alkoholi tulla loppumaussa, mutta tätä ei arvaisi kyllä näin vahvaksi aluksi. Tässä on niin se, tai sitten voi olla, että tietenkin se tuo suu tottuu tähän tavallaan menneen makuaisesti tukkoon, mutta no, tää on nyt tämmöstä. Tuota mä veikkaisin auraksi. Sitten D-drinkki. Tässä on maltaisuutta hieman enemmän. Eikä tuo alkoholimaisuus tässä niin läpitte. Täällä on semmoinen sylkykuppi niinku mulla viinimaistelijana. Tässä on jonkunlainen semmoinen humalointi niinku jotain semmoista ruohoista aromia pukkaa tuolta
Humalointi ruohoinen. Ja E. Siis tämäkin maistui niin väljähtyneelle. Jännä juttu, että vaikka nämä on ollut niinku jääkaapissa, nämä on ollut viikon nimittäin jääkaapissa, vaikka viime viikon loppuun ostamassa, niin tämäkin on semmoinen, siis pitäisi olla kylmää ja oikein optimaalista, mutta jotenkin niinku, ehkä kun sitä on nyt vähän, niin se, en tiedä, vaikea sanoa. Saako tästä nyt mitään irti? Tää on kyllä varsin niinku mieto. Vähän semmonen mitään sanomaton pliisu. Mä unohdin tuon äskeisenkin arvota. Mä oon arvonnut Karjalan Olvin tuplapukiin, ja mä arvon Auran. Tuo äskeinen voisi olla Eli tuo D saattais olla tuota. Se voisi olla Sandelsi. Ja tää on kyllä Koffitman. Tämä E. Eli on jäljellä nyt sitten tämän kirjanpion mukaan, niin pitäisi olla jäljellä Karhu ja sitten Lahden erikoinen. Mutta mä voin sanoa, että mä oon ihan väärässä. Ne kaikki on täysin tähän mennessä ollut ihan niinku pelkkiä niinku arvauksia. Sillä niinku, voi sanoa, että niinku, ihan joku ohuet mielikuvat, mikä se saattaisi olla, mutta niin kuin on nähty, niin mulla, mä olisikos tehnyt tämmöisen testin ja oliko näitä joku yksi meni oikeeta vastaan. Tää on aivan todella vaikea. Joo, alkaa ottaa makuaisti niin tukos, että tästäkin hirveen vaikea saa niinku mitään särmää niinku esille, että tähän mä tästä sanoisin. Alkaa maistua mieluille kaikki nämä. Täytyy sanoa, että kumahtaa kyllä vähän ottaa, koska tuo ensimmäinen ollut tänään mulle. Tai sit en ole juonut mitään vielä ennen tätä. Nyt tämmöstä vahvaa olutta alkoi tässä tiputtaa. Niin. Joo. Tämä. Onko tää sitten tuo Karhua Lahden? Mä oon sanonut, että tää on Lahden. Elikkä tää viimeisen pitää olla Karhu. Tää maistuu on ihan Karhulta, kun mä päättelin tämän tällä. Tämä on vähän semmonen vähän kitkerämpi. Tää viimeinen G, joka mä arvoisin Karhuksi. Mä en välttämättä ole oikeassa näissä, mutta joo, tästähän tulee mielenkiintoista. Kyllä. No, eli nyt tämä A.
Miltä me tämän, missä tuolla A? Nyt paljastetaan nämä. Missä on A? Miten nämä voi kääntää kaikki? Tuossa A. Sanotaan väljähtynyt ja makea ja maltainen. Väljähtynyt, makea ja maltainen. Ja olen arvannut, että tämä olisi Karjala. Katsotaan, mikä tämä on. Aura. Jumalauta. Aura. Aura oli siis A. Ei mennyt oikein. B. Menikö tää oikein? Olvi tuplapukki. Kyllä. Täällä mulla on ykkönen, eli Olvi tuplapukki. Kyllä, tää meni oikein. Miettikää. C. Mä oon arvannut, että tää olisi Aura, mutta Aurahan oli tuossa noin, eli tämä on varmuuden väärin. Mutta mikä tämä sitten on? Sandelsi. Eli mä oon arvannut tätä alkoholin makuun ja mieto. Jep, eli Sandelsi oli se. Tuohon noin merkki. Ja D. Karhu. Mä oon arvannut tämän Sandelsiksi. No, tämmösiä virheitä voi sattua. Karhujen Sandelsi saattaa mennä kelle tahansa sekaisin muutenkin. Kokeilkaa ilman tuota etikettiä, niin tiedätte mistä puhut. Sitten. E. Mä oon arvannut Kof Stallioniksi. Ei, tämä on Lahden erikois. Lahden erikois oli tuo E. Ja kaksi jäljellä. Eli F. Mä oon veikannut tämän Lahden erikoisiksi. Eli tämä on tietenkin väärin, koska tämä on tämä Karjala. Voi voi. Ja viimeinen. Otapas nyt. Karjala oli F. Eli G on Stallioni. Minkä mä oon arvonnut karhuksi. Näin se on. Näin se on. No on aina virkistäviä tämmöset testit, mutta oliko nyt näin, että mä sain yhden oikein? Yhden oikein. Joo, nää on hirveän vaikeita nää testit. Mutta kokonaiskuvaa näistä näin, niin on hirveän samaa makuusia kyllä kaikki nää. Että mä sekin tästä opitaan, että tämmönen maistamistapa niin on niinku, menee hukkaan nämä oikeesti. Tietenkin näissä voi saada tämmöstä pientä vertailupohjaa, mutta se miten nämä oikeesti pystyy tunnistamaan, niin on kyllä on hyvin vaikeaa. Joo, mutta monenlaista vahvaa alutta on nyt ja sen mä voin sanoa, että tuntuu kyllä päähän menevä, että mä en oikein. Tämmönen näin vahva olut on semmonen niinku ehkä yksi illassa olisi jees, mutta nyt näitä on auki tässä niinku 7, niin en tiiä. Kyllä pakko sanoa, että osa kyllä menee viemäriin, mutta kyllä mä saunaan jonkun otan tästä. Jees. Julkinen nöyritys on taas tehty. Tämmönen testi. Yhden tiesin. Surket. Morjesta.